Morjesta vaan kaikille, että tämän mukaan tälle uutta virtaa tässä. Pidäspä tää kerran fiosuks tää tämmöntä. Mennään palaamaan jälleen kerran Foodraftia. Kolmatta päivää putkeen draftia. Toisena se tosiaan takia, koska tällä hetkellä ei ole mitään FIFA-kontenttia. Paitsi tuli äsken eilen illalla tuli 80 plus player pickit, jota mä teen muutaman, mutta niistä ei oikeastaan tullut mitään erikoista. Paitsi tuli Toni Kroos ja Ricardo Pereira, eli hyvä ratingei, mutta mitä niinku Summerstarsia ei tullut, joten en sitten sitä videota tehnytkään. Tai se ei koskaan tullutkaan, joten otan formaatioksi tänään, otan ehkä 4-3-2-1. Se on ihan semmonen solid, hyvä formaatio. Ja tää tulee Barnesin totsi ihan perus. Aika yleistä, että se tulee tähän kapteenin valinnaksi, mä tajusin vasta, että sää tulee aika tosi usein. Se ei ole mikään harvinainen kortti, ei todellakaan. Joten totta kai myös otetaan, koska selkeästi se parhain kortti on. Ei tässä mitään muuta tosikaan on. Aika ollut tämä kortti FPVassa, ettei tässä mitään uutta ole. Mä en ole varma, että voiko se Summerstarsia oikeasti edes oikeasti saada, koska mä en ole saanut yhtään Summerstarsia. Jaka raftia mä oon tehnyt aika 5. Niinku tän Summerstarsin aikana. Niin mä en tiedä miten, niinku onko se harvinaisia vai mitä? Vai voiko niitä saada? Kyllä varmaan voi, mutta ehkä ne on harvinaisia. Mut kumminkin, täällä olisi Ben Yedder, tää Headliners-kortti, Headliners Streak. Mut sit olisi myös Richarlison, joka linkkaisi ton kanssa, ton Barnesin kanssa. Ja statsia kattoo, niin ihan Ben Yedder selkeästi parempi kaikista statseista, paitsi fysikaalisista. Mutta linkit on niin hyvät tällä, että otan sitten Richarlison. Plus myös Ben Yedderillä on totsit. Oo, sieltä tulee Carrington, Prime Icon. Nyt tätä on alkanut näkyä paljon enemmän, kun ennen ei niin kuin näkynyt yhtään tätä Prime Iconia, vaan näkyy pelkästään Prime Icon Momentsia, mutta en mä valita myöskään tästä todellakaan. Tulee myös linkki tuohon Richarlisoniin, mutta se nyt ei vaikuta, koska kumminkin. No, se on kumminkin kympikemistillä, mutta kumminkin. Tähän sitten jotakin kivaa linkkiä. Tää tulee Wijnaldumin tää Road to Final kortti. Siinä on tietenkin on tää PTG-kortti. Festa Football-kortti, niin tota mä kumminkin kutuu ottamaan tämän, koska on se nyt noista parhain linkki. Kimmi on tietenkin yhden rating parempi, mutta otettiin nyt tuo Gündoganin, mä sen takia otan, koska sillä on oikeesti tää aika huono kortti, joten mä otan riskillä ja ootan parempaa, ootan tulis. Se saattaa kuulostaa tyhmältä, mutta mä ootan, että olisi parempaa. Otan Bissouma. Pistän se tohon, niin linkkaa. Tähän sitten RBX vaan joku. No tähän voisi antaa periaatteessa ihan Bundesliigaakin. No ei anna, mutta tajuaa Kanselo. Se nyt on ehdottomasti sitä parhain korttia. Nyt on 2 rotten finalia. Ihan hyvä reitingit. Meillä on muutama 92, 87, 94, 89 ja 90. Ja sinä kaksi huonoa. Tänne sitten Davisin toty tai tots. Ei tuu, mutta tähän tulee Ben Chilwell. Oliko Ben Chilwell? Kyllä, Ben Chilwelli. Festa Football Path of Glory. Kortti, jonka todellakin tullaan ottamaan herjäistys totta kai. Okei. Tää voisi ottaa Ruben Diasin, koska se olisi loistava täydellinen linkki tuohon. Ei tule, mutta tulee vähän parempaa, nimittäin Eder Militao sekä Varane, mutta me otetaan Eder Militao, vaikka se olisi linkannut toi Varane tuonne Tolisson kanssa. Tähän sitten Varane. Okei, ei anna. Ei kun antaa. Okei, se antaa Varanen. Totta kai me otetaan se. Ainoa vaan, että mä mietin vasta, että olisiko tää muunta Kounde. Tää kyllä nostaa, jos se saa Martin vaikka Courtoisia, niin se nostaa molemmat kaikki kympillä, jos ihan väärs ole. Niin Kounde sen takia on se parempi kuin tää Varane, mutta kyllä me nyt toi Varane otetaan. Sit pitäis anna Kurtua, se on niin täydellinen tommonen kolmikko. Ei anna, antaa kaikkea muuta. Kaikkea hyviä siis, 94. Otan Ederson, se linkkaa kumminkin ton Eder Militaon kanssa. Ja tää hullu puolustus, 90 pace ja 83 pace, joten loistava. Vielä tähän kyllä tarvitaan joku Cityn CM. Se Gündogan tai Kevin De Bruyne tai joku tämmönen, että se että toi Rojoa kanssa osas kymppikemistrin. Tänne tulee taas tää on vähän vaikeampi periaatteessa. Kyllähän tää siis selkeästi tää Neymar on näistä paras, mutta se koska se jää mitään muuta niinku sitä Villiakorttia, Rosier menis paremmalla kemistillä kuntoon Joao Cancelo. Mut en mä kyllä sitä. Mä haluun Neymarin tonne, jos mä oon kautta vaiheesta hyökkääks tai jotain. Se ei kai mene tähän. Se menee jo, -5.
Okei, no ei sitten. Sitten... Sonin tota totsia. Kyllä me se otetaan Haalandi. Nää, jos se on totsi, niin mä olisin voinut ottaa sen yhden kuin Sonin, että on Englo osoittanut. Son on hullu kyllä, 96 pace, 96 shooting, 95 dribbling, 87 passing, 85 fysikaalite, kumpi on parempi? Barnes on yhden nopeampi, mutta Son on paljon parempi shooting, huonompi passing, parempi dribbling ja huonompi fysikaalite ja defending. Eli onks tää niinku, jos jotain defendingiä lasketaan, niin se on 3-3. Se on, ei oo, mutta se on 2-3. Mä oon vaan toi kyllä. Son on ehdottomasti parempi tossa shootingissa. Ja tää on kuitenkin LF, eli aika hyökkäävä, joten otetaan ehkä Son mieluummin, plus se on vähän parempi rating. Ja mä en oo varmaan näissä weak footeissa, tupla, eiks tää oo tupla 4 tähän, kyllä. Barnesilla on tupla 4 tähän, katsotaan mikä on Sonin. Sillä on weak footi 5, joka on mulle aika tärkeä, joten kyllä se sitten Son voittaa ton taistelun, niin sanotusti. Tänne tulee, no, me suorassa ei oo mikään hyvä. Mutta me otetaan se kumminkin, koska rating. Tässä on aika hyvä vaihtopelaaja, 92, 92, 90. Vielä kun tän tosiaan, tän Tolison sillä saada joku Kevin De Bruynein kemistri. Kemistri on silloin ihan hyvä, ja plus Kurtua maaliin, niin sit ollaan kuulkaas aika hyvässä tilanteessa. Tänne tulisi aika monta hyvää, herra, ja sitten vähän miettiä mitä ottaa. Markinusia ei ehkä oteta, mutta Sane. Sane ei mene. Benzema ei mene. Alexander Arnold ei mene paremmalla kemistillä, siis ei mene. Joten me otetaan vaan ratingin puolesta Benzema. Huhhuh, kaikki reservipelat on yli 90 plus vielä kaikille 97 rating. No nyt sittenkin, no. Nyt sittenkin loppu, mutta otetaan Juan Jordan. Okei, eli me tarvitaan nyt, meillä on muutama vaihto vaan tarvitaan. Kurtua maaliin ja ehkä uudet molemmat CM tähän, sitten joku englantilainen CM, koska sitten Ben Silva on kyppikemisterin. Plus tän, ei koetkaan. Noin, ups. Mut siis kumminkin tänne ei oikein mieluummin joku muu kuin toi Tolisso. Koska sit, tai sit joo, Cancelon tilalle joku muu kuin, joo, Cancelo. Ja tää taas nää servut lagaa, joten tullaan sitten takas, kun tää saakelin lataaminen on loppunut. Ja tullaanko takas? Nyt ollaan vielä takaisin, tässä kestää aika kauan. Mutta no niin, nyt ollaan sitten takas ja otetaan sitten tää ensimmäinen vaihtopelaaja. Ja tänne tulee, okei. Okay. Tää tulee, katsotaan vähän mitä täällä on, ketkä menis mitenkään hyvä. Pereira ei mene, Juri Perich saattaa jopa mennä tonne LBX jollakin kemisterille ja me varmaan se tulee ottamaan, mutta katsotaan vielä. Messi, nää, ei mene. Les Milou ei mene ja sitten vielä Laines ei mene, joten otetaan tää Juri Perich, pitää nopea tehdä tää vaihto sitten tässä, että näin, ja se nostaa 3:lla, jos katsotaan statsia, niin on tää selkeästi, että Ben Chilwell on paljon parempi kuin Juri Perich, joten sen puoleen sitten jos saadaan joku juttu siihen, että saataisiin tämä Chilwell tonne mieluummin, niin kyllä mä sen ottaisin mieluummin. Hyökkäjävalinta ei haittaa, että tämä on aika huono, joten otan vaan tämä El Shaarawy. Ja tarkoitus me tarvitaan uusi RB tai sitten tänne vaan uusi CM ja Kurtua maaliin. Eli aika paljon tuonne alakertaan tarvitaan vaihtoja. Tänne tulee Kimmich. Kimmich voisi ehkä palinkata, en ole varmaan Kimmichistä, mutta me otetaan se kumminkin ja katsotaan, jos se nyt ostaisi kemistriä tossa ja noin. Ei se kai miinustaa. Joo, se miinustaa 4:llä. Joten ei tehdä sitä vaihtoa, vaikka Kimmich olisi paljon parempi kuin toi Bissouma. Tän tulisi Bruno Fernandes, joka on menee kyllä CMX aika hyvin, koska sillä on hyvä defending. Ja Blue Shadow, niin se nostaa vielä enemmän ja peissikin on. Sitten nousee paljon paremmaksi. Mä tykkään oikeastaan aika paljon tästä Bruno Fernandesin tästä Petlands-kortista. Nkunku voisi ehkä jopa mennä, mutta kyllä mä otan tää Bruno Fernandes ja katsotaan, jos se menisi. Ai niin, toi onneksi mä otin ton. Mä en tajunnut, että toi linkkaa ton. Joo, Cancelonkaan noin hyvin. Tai siis se linkkaa, koska Portugalia paljon liikaa. Niin, nyt se on kyppikemistri ja tätkä 95 kemistri. Joten me tällä hetkellä me tarvitaan vaan uusi maalivahti, niin se nostaa tän kemisteri 3:lla ja 3:lla, eli 6, eli Kurtua maaliin, tai ei se oikeastaan, mä en ole varmaan riittääks pelkästään toi, et tommonen, La Liga maalivahti tulee, kestäpä kauan miettiä. Okei, tänne tulee jotakin, ei tukkaan niin hyvää kuin olisi luullut, kun tausta on toi tommonen erilainen,
Kyllä se kerrottu on ihan hyvä. Tää tuli vaan Rhys James. Sambia ei varmaan mene, sanoisin ainakin. Jameskään ei mene, mutta mä otan se kummiskin. Eli tässäkin tosiaan nämä vaihtopuolustajat ei ole niin tärkeitä, ota vaan Tavernier siitä. Eli nyt tänne vaan La Liga maalivahti, aivan sama, mutta Courtois Stark parhain. Hän antaa rullin, nostaako se nyt 100? Ei se nostaa, niin se nostaa oman kemistrin, joo, mä mietinkin, että ei se ehkä riitä. No, mä kyllä tehdään tälle, että vainailu, milloin kyppi kemistri. Olisiko tässä mitään, mitä tehdä? Onko? Epäilen kyllä. Oh, hupsi, mitä tommosta sentään, niin toi varmaan muuta asiaa mitenkään. No, toivottavasti manageri antais kemistille, nimittäin jos se olisi La Liga manageri, niin se nostais, silloin se nostais meidät kymppikemistille, koska tää nostaa näitten kahden kemistriä. Ja Eder Militao tosiaan testissä tänään, ja onks mä pelannut sen? Mä en ole varma, että onks mä pelannut sen, mutta no, en tiedä. Tosiaan, meneekö Ben Chilwell tonne? Ei mene, okei. Okay. Mä olisin vaan testata, että jos olisi saanut sen. Nyt katsotaan, mikä rating, tai niin, mikä rating saadaan. Tavernia sieltä ja... Sano, ei saada. Ei saada 192. Ei saada. Joten mä otan kyllä tämän myöhemmin Rhys Jamesin, kun tuon suorisin, koska meillä on niin paljon hyökkääjiä. 4-3 nimittäin. Joo. Me varmaan voitaisiin nyt ottaa tuo manageri. Toivottavasti sieltä tulisi La Liga manageri, koska sitten me saataisiin ainakin 100 kemistri. Tosta. Joo, kyllä. Katsotaan vielä, että jos ei kyllä kukaan. Tuossa avataan Jakoba Arraste. Arrasate, en mä tiedä, mikä se oli. Tuossa näkyy 191 drafti. Loistava drafti. Benzema siellä ja Bruno Fernandes ja Chilwell. Kaksi niistä vaihtopelaajia parhaimmista. Mutta joo. Eli mä voisin heti alkuun laittaa, tehdä yhden vaihon. Ja se olisi silleen, että mä pistäisin tämän Kimmihin tohon Bissouman tilalle. Ja sitten jos sitä voisin ehkä näitä kahta sitten miettiä Ben Chilwellia ja Benzemaa, jos tarvii. Mutta eikä mennä vaan matsiin ja katsotaan, jos löytää heti tässä vastustajan. Ja niinhän se löytääkin. Ja mun on niinku hetken aikaa ollut semmonen ongelma näissä matseissa. Nimittäin nämä FIFAn servut, ne on välillä heittänyt ulos koko matsista ja mä oon hävinnyt sen, vaikka mä olisin ollut voitolla. Mutta tosiaan vastaan tiimi näyttää tältä. Full valioliigatiimi, aika tylsä. Siellä on kumminkin kaapeleja edustaa Bruno Fernandes ja Pogba sekä Kevin De Bruyne ja Andy ja Sushek, Walker, Joao Cancelo, Van Dijk ja LBtä en muista. Olisiko se ollut Van Aanholt? En ole ihan varma. Mutta joo, aika tylsä full valioliiga, mutta kyllähän sen. Se on semmoinen aika varma valinta, ettei siinä mitään. No, katsotaan mitä tää menee ja toivottavasti aina me tehdään se heti se Bissouman vaihto. Ei, nyt oli paha kyllä, paha virhe multa, ja no niin, se pääsee heti vaaliin. Okei, alkoi huonosti. Mä pääsin tosi surkeasti tossa, mä en tiedä, miten mä päästin noin helposti ton... Miten toi pääsi noin helposti? Mä en ymmärrä, Rikan Ritson. Sitten toho, jalaukastaa, ja se on siellä. Karincha vetää sen yhteen, no yhteen. Prime Icon, Karincha. Oi, nyt pitää kyllä vähän... Oi, kato, liukotaklaus. Liukotaklauksia tulee vaan, ja siellä se menee, Son vetää se. Tässä on myös pieni ongelma tässä, tai se ei mulle ongelma, vaan tälle vastustajalle. Vastustajalla on pieni ongelma, nimittäin toi liukotaklaus ei olekaan järkevää. Tää mun liikkuu siellä tonne. Ja laukaisee, ja se on siellä 5-1. Ja tää ei vieläkään tee rage quittiä, mua vähän... Saattaa olla, että tää ei tuu rage quittaamaan, mutta mä toivon, että tää rage quittaisi, koska no, se olisi mulle sitten vaan nopeampaa. Okei, sekin vaihdon, ihan kun se niinku vaikuttaisi johonkin, mutta joo. Selvä. En tiedä, miksi pyysi pausasta, ja sieltä tuli rage quitti, mitä mä halusinkin, ja... Rikarlitson hois yhden maalin, muuten teki kuitenkin yhden assistin, millä... Okei, no joo. Hyökkäät teki kaikki teki yhden maalin, keskentä teki yhden maalin, puolustus teki yhden maalin. Eli kaikki, paitsi maalivahti ei tehnyt maalia, niinku pelipaikalta hyökkää puolustaa keskikenttä. Niin, kaikki teki sieltä maalia ja 5-1 tilanteita päästään toiselle roundille ja... Eikö mennä sitten vaan seuraavaan roundiin. No niin, ja nyt se olisi toisen vastustajan ja... Eikö vaan katsota, minkä näköinen tiimi täällä vastaajalla löytyy. Mitä se on saanut ja siellä näkyy... Okei, siellä on kaksi Prime Icon ja yksi Prime Icon Moment. Siellä on myös Hazardia.
on Sörlingiä, Wijnaldumia, Tielemansia, Laportteja, Regulonia, Alexander Arnoldina, Informia sekä Deheä maalissa. Pallon riistua sieltä ja nytten Karinča saattoi olla paitsi jo, en ole ihan varma. Ei ollut kai. Ja oi ja Rikarlitson pääsee maalivahin ohi Parolilla ja Karinča sen vetää. Loistavaa. Ei aivan riitä meille, mutta no niin, sit se tekee sen tästä. Joo, ei se mitään, ei ollut mitenkään niinku, joo. Entä mitä nyt toi, ei saanut toi maalivahti tosta, eikö puolustaja saanut tossa, mutta joo, jatketaan vaan. Please, mä haluan tehdä maalin. Okei, vertaan aivan sairaan nopeasti. Tää ei tää kyllä kai nopeasti, mutta ok. Ja siellä se menee, loistavaa. Liikkuu aivan liian paljon vasemmalle ja se on sit siellä. Bruno Fernandes, Bruno Fernandes viimeistelee sen sitten sinne oikeeseen alakulmaan. Pitää nyt saada hoidettua Juri Perisic. Ja Varane, ei, sieltä vetää jälleen kerran puskumaali. Pelkkiä puskuja tää vastaan vetää, mutta no, joo, jatketaan vaan eeppisessä tasatilanteessa. Tosta. Bruno Fernandes. Ja siellä se menee, loistavaa. 3-2, Bruno Fernandes vetää aika semmosen, aika hitaan vedon, mutta kummiskin. Siellähän se menee. Tuo paha ajaa. Meidän sitä, jos olisi tehnyt tuosta puskumaali, niin mä olisin oikeastaan tullut vähän mitä pelkkiä puskumaaleja tää vastaan tekee. Oh, no. Ja mitä mä sanoinkaan puskumaaleista? Rikarlitson. Son. Karinča. Oi. Bruno Fernandes vetää sen 4-3 ja se on Bruno Fernandesin hattu temppu. Kantapäällä, kiitos enää uudestaan. No niin, nyt Militao. Miksi tää tuntuu näin hitaalta? No Hazard on kyllä vähän nopeampi. Okei, sä syöt kummiskin. Ei. Jatkoajalle mennään ja tiukkaa vääntöä on ollut tää koko matsi, joten nyt ei saada nyt hävitä tätä. Please, ei saa. Oi, mä vaan tästä pyörin. Oni Karinča. Karinča laukkuu ja se on siellä. 5-4. Karinča päästään johtoasemaan. Karinča maalilla päästään johtoasemaan. Ja nyt tätä ei saa enää saada. Ei saada ottaa yhtään maalia enää meidän maalin päähän. Ja pakko sanoa siitä ihan propsit. Okei, no niin nyt tonne ei taas puskumaalia. Ei puskumaalia, please. Niinku ihan oikeesti. Mä en vaan osaa puolustaa jotenkin tässä matissa. Kyllä mä muuten osasin. Niin mä muuten sanon tietää miksi se. No kun tuo rulli ei tule, siis kun esimerkiksi mun oma maalivahti Neuer, mun oma siis FIFA-tiimis, niin se tulee silleen niin palloin sille syöksyä, silleen ja mutta toi rulli ei vaan osaa sitä tehdä, tai sitä ei tee, niin se on tosi huono juttu siinä pilkuille. Bruno Fernandes. Okei, toi oli vähän huono ehkä, mut Son. Ja Son vetää sen 116 minuutilla maali 6-5. Silloin muuta 3 minuuttia peliaikaa, plus ehkä 2 minuuttia lisäaikaa, eli no 5 minuuttia lisäaikaa, tai 5 minuuttia peliminuuttia. Ja Karinča vielä pääsee, Rikarlitson, mikä toi syöttö oli, en tiedä, mikä toi oli. Siis oikein, pidä vaan sitä palloa, lähde vaan karkuun, joo, lähde vaan niinku sinne. Pidä vaan sitä palloa niin kauan kuin, noni. Noin, se on siinä. 6-5, matsi päättyy, huhhuh. Oli tiukkaa vääntö koko matsi, että siitä on siis pakko antaa propsit, mikä tämän vastaan nimi on. Vastustajan nimi on Shadow 29, sille ihan kunnolliset propsit, mutta no voitto mikä voitto on, 2 voittoa tällä hetkellä alla ja eiköhän mennä vaan 3. matsiin, eli nähdään kohta pelin parissa. En mä tiedä, katso nyt, mutta nyt tässä on questia, toista questia, joten voidaan mennä matsi ihan rauhassa, siis. Okei, siellä on kova Herkku Puoti, suomalainen pelaaja, loistavaa, Coman, Davies. Kevin De Bruyne, Mertens, Ronaldo, Salah. Todella hyvä hyökkäys, todella hyvä puolustus, paitsi toi toppari ja RB eli Laporte ja Alexander Arnold. Muuten loistava tiimi. Herkku Puolille sen terveisiä, jos katsoo tätä videota, epäilen kyllä. Oi, Son vetää sen sieltä 1-0. Loistavaa. Erikoista tehnyt, joten pitää tuo bishoma tuolla vaan. Okei, toi oli huono. Ajaa. Siis multa. Veri vaan yhden chipata. Ja niinku, no joo. Se on 2-1 tilanne, Ronaldo vetää sen 2-1. Tekee tästä maali. Okei, me liivataan tästä. Me liivataan nytten tästä 4-1. Aha, no niin. Voi herra jestas nytte. Joo.
Ei ollut niin. No joo. En ymmärrä, mistä tämä kumpuaa, mutta okei. Herkku puoti voi päästä finaaliin. Joo. En nyt ihan tiiä. Olis voinut periaatteessa vaan pelata koko loppumatsia. Mä järjestän sitä sen kautta. Mutta en jaksa itekään, koska... No. Mulla vaan tuli kauemmin enemmän leikattavaa, mutta... Kuitenkin kaksi voittoa tuli aloittaa Premium Gold Pack ja Jumbo Premium Gold Packit. Ei parhaimmat, mutta tota... Kumminkin ihan hyvät, joten en mä valita niistäkään. Mä en valita mistäkään nyt tänään. Paitsi tosta, että se vähän visi. Okei. No. Katsotaan, mitä tää Premium Gold Pack antaa meille. Ei Volkauttia eikä taulia, mutta kumminkin repelaaja sieltä tulee. Katsotaan, mikä kuva se on. Anna kämisä CMX. Se on mun ainoa positive modifier, joka mä haluun. On tapa kaksi repelaajaa, mutta nää ei kyllä maksa mitään. Ei. Ne myy semmoset Quixel-hinnoit, joten... Nää myy semmoset 500 coinsia, nää tämmöset non-rollet. Nytten kun noin player pickit on tällä hetkellä marketissa, joten sen takia ne myy kaupat 600 coinsia per kappale. En oo varmaan myyks noin maalivahat niin paljon, mutta muistakin pistän ne siinäkin myyntiin. No, Jumbo Premium Gold Pack vielä tässä nopeasti avataan ja sit voidaan lopettaa tää video tähän. Ei Volkauttia, eikä taulia, eikä... No, Rorea pelaaja sentään tuli, se ois ollut vähän jo huono tuuri, jos se sanotaan edes taulu, eiku Rorea pelaaja. No yksi Rorea pelaaja vaan, mut Fabian kumminkin 82 reittiikaan noin 2K300 mä pyymään sillä suoraan. Ei jaksa sen enemmän miettiä, paljon se myy. 2300 on ihan hyvä. Illaremendi myy, onko se saman verran kuin nämä kaikki nonraret? Noin joku 600-700 coinsia, joka on oikeasti ihan hyväkin. Mä pistän nämä kaikki ihan kuin nämä niin kuin myös enemmän kuin normaalisti, joten kyllä ne vaan myynnä nämä 750 kaikki. Sillä ne myy. Sillä ne myy. Jos ei myy, niin sitten ei myy ja myy sitten vähän halvemmalla sitten seuraavalla kerralla, kun mä myyn näitä. Sitten mä stakoin se siellä pisti vähän halvemmalla äsken vahingossa. 2S CFX muuten. Se on ihan hyvä. Se on kai joku 1K arvos nää. 2K. Noin 2K500 sanoisinko. Tai 3K jopa. Mä näen halvin oli 3000. No. Pistä semmonen 2900, jos nää myy sillä 2, niin se on kyllä hyvä. Sitten kyllä mä sanon, tästä saa aika varmasti profittia, mä sanoisin. Nää vaan Quixelillä, mutta sanoisin ainakin, että mä saisin profittia tästä ehkä. No, mä en ole varma, mistä mä aloitin. Aloitin mä 145 tonnista, en oo ihan varma. Vai onks nää myynyt, kun mulla oli aikaisemmin ollut tää käymissä jäämäksi. Okei, ne oli myynyt myös. Mitkä mä olin aikaisemmista drafteista. Tai aikaisemmasta draftista. Jos nää myy, niin mä saan näistä about semmoset. No, noin tota... 10K, ihan 10K, mutta... Lähellä. Mutta tota, voisin varmaan lopettaa tää video tähän, eli kiitos kuin kautta vielä. Muistakaa painaa tykkää sitä tai kommentoida. Ei muuta, nää seuraavan videon parissa. Moikka, moi!